Ei oo putkiikaan kun ne on Kiinasta. Täytyy varmaan vetää tonne kauimmaiseen. Ei täytyy saada kokkaa niin paljon ylöspäin. Hyvin uppoas. On aika pehmonen joo. Ei nyt kerke kun Hyttynen. Kato sitä sun kuvasta yllättävän ripeästi liikkuu vanha mies, kun äijä ottanut kun meikäläinen lähti näköinen, että sä lähet jopa. Kun mä repäisin, mä otin jumalauta, kuinka sattu se kamera taas ole. Ihme hyvin se tuleekin. Ihan turpeessa toi keulainen pitää, se on ihan likainen. Mut ihme hyvin se tuleekin. Yllättävän hyvin. Kuka siitä nyt sit tulee, kun ne rangit aivan? Vielä kun saadaan pinnalta pysymään. Nousee pinta ollenkaan. Kato jumalauta, paikkaa! Oho!